Kyllä ne Halloween huhuilut jatkuvat täällä Videospace-kanavalla ja tänään sitten katseltiin ensimmäinen näistä Child's Play-elokuvista vuodelta 1988. Ohjaajana toimii mies nimeltä Tom Holland. Mies on muun muassa tämän Fright Nightin taustalla. Kyllä, Fright Night on varmaankin ehkä se tunnettu elokuva. Kyllä, ja varmaan vittu paras sen elokuva. Kyllä, varmaan paras kyllä joo, mutta tämä on jokseenkin sellainen, kun nauttii ehkä tämmöistä niin kuin, vähän ehkä kyseenalaista kunniaa, että tähän varmaan monet muistaa tämän siitä, että tämä on kokonaan kiellettiin Suomessa tämä ensimmäinen Child's Play-elokuva. Sitten mulla ainakin tulee mieleen se, että kun Filminetiltä oli niinku se joku tämmöinen näytös ja siellä, että niinku siellä luki, että elokuvan Child's Play esittäminen Suomessa on kielletty, niin jollain taisi olla semmoinen nauhalla tämmöinen Filminet-nauhoitus, mutta tässä nyt on sitten 4K Ultra HD tuolta Shout Factorilta 3 diskin editioni, koska mä hommasin tuolta Arrow-videon alennusmyynnistä tämän 4K-boksin. Ainoa vaan, että kummallisena siinä on se, että se on Blu-rayna toi ensimmäinen, mutta kaikki muut on 4K-versiona sitten, että go figure. Jotain varmaan oikeuksien kanssa tekemistä sitten. Ekahan oli MGM, eikö ollutkin? Eka oli toi United Artists tuottaja ja sitten se firma myytiin ja ne ei halunnut tuottaa sitten jatko-osia ja sitten jatko-osat tehtiin tuo Universal Studion alla. Mutta kuitenkin kyseessähän on tässä sitten tää, että tämmönen murhaaja Lakeshore Strangler, eli Charles Lee Ray, jota esittää Brad Dourif, niin semmonen murhamies sitten pakenee poliisia eräänä synkkänä myrskyisenä yönä ja päätyy sitten tämmöiseen leluvarastoon ja tää Charles on sitten oppinut tämmösiä voodoo-loitsuja jostain, tai sieltä yhdeltä kaveriltaan ja manaa oman mielensä sitten yhteen näistä tämmöisestä good guys nukeista sitten. Joo, tässä on tää miltä tää Chucky näyttää, kaikki varmaan on tietoisia tästä. Ja tää on vähän kummallinen, tässä on tää alkuperäinen juliste, että siis mä en tajua, tää näyttää jotain kummitustalo-elokuvalta tää, että niin kuin vähän kummallisesti markkinoitu. Muissa osissa sitten tässä on sitten, paitsi Brad Dourif on tässä, sitten tässä on tosta Chris Sarandon tosta Fright Nightista, eli se varmaan, tai ainakin mulle tulee mieleen, että siis Chris Sarandoni näytteli sitä vampyyriä siinä. Kyllä. Ja lisäksi tässä toi Catherine Hicks. Jep, joka mulle on ainakin tutuin tosta Star Trek 4 Voyage Home-elokuvasta. Joo, mutta olihan tää nyt leffa täynnä niinku tuttuja pärstiä silleen, että sivuosista. Joo. Mä just käytiin ton leffan ajan kanssa, että niinku tää ei oo koskaan mussa herättänyt oikeastaan mitään. Siis sitten niinku mulle tää on aina ollut jotenkin todella yliarvostettu juttu. Joo, mältä se pitkälti tää ottaa huomioon, mihin se niinku verrataan. Missä yhteyksissä noita Child's Play-leffoja mainitaan. Esimerkiksi Friday the 13, Halloweenit, Nightmare on Elm Streetit. Niin ihan yhtäläisessä kulttimaineessa tää on. Mutta jos nyt verrataan niin Jasoniin, Freddyin tai Michael Myersiin, niin ei tän niin kova ole tää Chucky, mutta niin kuin Letterfaceen kanssa, niin niin, tää on vähän niinku kesy. Tää on aika kesy elokuva kyllä. Että niin kun, vaikka tässä kuolee muutama ihminen, niin se suurin osa on tällainen niin kun, tehty off-screeninä. Niin, 6 tässä kuolee. Niin. Body count on niinku sen ja sitten loppujen lopuksi tässä ei näy mitään. Niin. Mutta suurin osa tästä ajasta kuluu siihen, kun tää Chucky niin kuin jahtaa tätä poikaa. Ja sä tiedät, että se on amerikkalainen elokuva. Ei sille käy mitään. Mulla ei ainakaan tule missään vaiheessa semmoista niinku fiilistä, että oi vitsi, kylläpä se on nyt vaarassa. Sä tiedät, että se tulee selviää. Ja siis kun ei se niinku nää just muukkihahmo kun kuolee, niin siis ne on niinku aika lailla, siis vittu perus Jasonia niinku puolet siitä. Joo, se ei ole paljon vielä sanottu. Siis oikeastaan graafisin kohtaus oli se, kun se mimmi tippui sitä ikkunasta auton katolla. Se oli hienosti tehty. Ja sit se voodoo-äijä, kun se oli se nukke, mutta niinku, aika mietoa on kyllä. Oli se sitten muutama verinen puukotus, kun sitä kyttää veti sitten sillä puukolla lopussa, mutta joo. Sille nää on ne antimet, mitä tässä about on. Joo, siis ei tää kyllä, siis tää maine on paljon kovempi, mitä lopputulos on. Toisaalta on siinä mielessä freesi, että tää on tämmönen slasher-vastustaja tai pahis, mutta se on niinku nukke.
nukke. Joo. Ja se on kyllä hienosti tehty, en sitä kiistä. Kevin Yeager on tämän takana, eli se on sama jätkä, mikä on ollut tekemässä esimerkiksi The Hitteniä, Freddy 2, 3 ja 4 ja paljon muutakin, Starship Troopersia, niin se on ton takana ja tehnyt kaikki tämmöisen niin kuin nämä animatronics. Eli se tarkoittaa sitä, että on niin kuin tehty niin kuin nukke, mitä ohjaillaan sitten jollain puikolla tai millä nyt ikinä mitä tekeekään näin. Kasvojen ilmeet. Niin, kasvojen ilmeet ja tällä on aika hyvin onnistuttu sekin. Ja kaikki nämä suun liikkeet, kun se puhuu jotain, niin on onnistuttu hyvin. Välillä sitten on se Kääpiö näyttelemässä, mikä on tuossa Maissilapsessa muun muassa. Joo, ja Howard the Duckissa. Tiesitkö sitä, että En tiedä. Howard the Duck on Jape, Leffoblogin ja Rauli totuuselokuvasta suosikkielokuvia, niin sama näyttelijä näyttelee tässäkin. Joo, se oli meinaan siis kaukaa kuvattu niitä, kun se juoksenteli se Chucky siinä rappusia ja sun muut. Siinä näki ihan selvästi, että oli oikea ihminen oltava, että ei se Mutta siis niin suluvat ne liikkeet oli. sepä siinä, että tähän ihan hyvin siis nämä on tosi suvereenista tehty sellainen. Nämä tekee yhteistyötä nämä molemmat erilaiset tekniikat, että on vaikea välillä sanoa, että hetkinen, onko se nyt ihminen vai onko se tämmöinen robotti. Ja vittu sanomattakin selvää, että jos tämä nykyään tehtäisiin ihan niin kuin on tehty kyllä se remake. Tämä varmaan kokonaan on siinä remakeissa tehty tietokone. En ole nähnyt, en voi kommentoida sitä. Joo. Tämä vielä fun fact oli se, että tämä Kevin Yeager, niin tämä efektimies, niin meni naimisiin tämän Catherine ja Hicksin kanssa. Joo, tapas kuvauksessa. Joo, nimenomaan tämän elokuvan kuvauksessa, niin sekin voidaan tässä mainita sitten samalla. Kyllä. Sitten pitää vielä mainita, että siis Brad Dourif. Sillä on hyvät läpät tässä ja siis se on vähän niin kuin se on Freddy Krueger-tyyliset läpät, että niin kuin, ne on varmaan semmoinen toinen asia, mistä tää muistetaan, että sen tulee mieleen se, kun se mummeli sanoo, että vittu onpa ruman näköinen nukkesi ja sitten hissi menee, fuck you. Joo, se on kyllä paha suusta. Niin, joo. Mä aloin miettiä, että toi Skidi on oikeasti kuin 7 vai 8 tässä ekassa, että onko hän kiroillut menemään. En kyllä usko. Tuossa oli kyllä semmoinen, jos mä katselin noita dokumentteja, niin tämä Alex Vincent, joka näyttelee tätä poikaa tässä, niin se on kyllä koko ajan niin kuin, siis uskottava kyllä. Joo, tässä. se on samaa mieltä. Mutta niin kuin se sanoi siinä dokumentissa, että hän oli vaikeuksia sanoa siinä, että niin kuin joku bitch, että se, kun se Chucky on sanonut, että se sanoi näin, niin hän ei pysty edes sanoa sitä. Että niin kuin, en tiedä, kai se on ainakin kässärin lukenut sitten kyllä näin. Mutta semmoinen ihan ok leffa mun mielestä. On. Ihan jees. Mutta siis ei maineensa veronen sanotaan. Niin. Ja, mutta mä ymmärrän kyllä tämän suosion ja sen kulttistatuksen ihan täysin. Niin ja varmaan semmoiset ihmiset, jotka niin kun, tiedätkö, yleensä niin pelkää jotain nukkeja, niin on tässä kuin kotona. Kotona kyllä joo. Että sinänsä hyvin tehty ja sujuva, mutta kun se on vähän niin kuin tämmöisen yhden idean elokuva. Tiedätkö? Koko ajan ollaan se pojan perässä ja tällainen. Kyllä mä annan 3 tähteä. Mä annan 3,5. Okei. Että muistin, että olisi vielä huonompi ollut, mutta kyllä viihdyin. Se oli jo. Että kun tässä vielä on semmoinenkin juttu, että kun nämä on mukavan pituisia. Joo, melkein kaikki. Ei mikään niinku, nämä oli 80 minuuttia vähän. 89, niin. Joo. Mutta niin kuin sanot 3,5, eihän se huono ole. Ei todellakaan. No, eikä munkaan mielestä toi 3 tähteä sitten. Joo. Niin. Mutta sitten hei, tää oli hirveä hitti. Eikös tää tienannut sitten mitä 6 miljoonan dollarin budjetilla, niin 45. Eli kyllähän se sitten heti päätettiin tyyliin niin kuin viikon päästä, kun tää oli saanut ensi-iltaansa, että juman kautta 2 kyllä tulee. Ja 2 mulla ei olekaan minään muuna versiona kuin sitten täällä nää. No tietysti tässä kansitaiteesta voidaan olla vähän montaa mieltä. Tää on ehkä vähän tämmönen. Musta toi on hieno. No joo, ehkä se ehkä joo. Tää on aika sarjakuvamainen kansitaide kyllä, mutta nämä kaikki tulee tämmöisissä pahvikeiseissä. Ja niin niissä niinku kaikissa niinku oma julkkakin vielä. Joo. Niin tässä on varmaan nyt sitten se, missä se vetää siltä haitari. Joo, tässä on tää 2 juliste. Eli täällä on alkuperäinen juliste. Joo, ja sitten toisella puolella on toi sitten tää uusi juliste. Näin. Mutta sitten siinä oli semmoinen pieni dilemma, että kun
United Artists, tämä filmiyhtiö myytiin, niin se oli sillä lailla, että se uusi omistaja sanoi, että joo, me ei todellakaan haluta tehdä tämmöisiä elokuvia, että me halutaan tehdä Disney-tyylisiä elokuvia. Se äijä oli, Don Mancini, joka vähän niin kuin ajoi tätä, ja se tuottaja oli sillä tavalla, että vittu, me ollaan aika pitkälti suunniteltu tää. Mutta ne sanoivat, että hei, te voitte mennä tämän projektin kanssa sitten niin kuin, mihin tahansa studiota, aivan varmasti kaikki on kiinnostuneita, koska tämä oli iso hitti. Ja kyllähän siellä sitten Universalilla oltiin hyvin kiinnostuneita täältä, ja sitten kakkososa tuli sitten vuonna 1990. Kuka sen ohjaajaksi valikoitu? Se oli tämmönen kuin John LaFia, joka on tehnyt sitten muistaakseni, se oli se Man's Best Friendin tehnyt. Joo, ja sitten tämän Freddy TV-sarjan. Joo. John LaFia, ja tosiaan hän tuossa muutama vuosi sitten, onko se 21 vuonna, niin sitten tappoi itsensä, että en tiedä, että mikä se syy siinä oli sitten, mutta niin en tuskin se nyt enää tähän elokuvaan liittyi sitten, että oli vittu kun oli paskat kuvaukset. En tiedä, mutta niin kuin tämä elokuva sitten muutama vuosi on sitten, eikö se aika 90 tehtiin tää. Joo, mutta se jatkuu siitä, about suoraan siitä, mihin toi jää tohon toi ykkönen, elikkä jostain kumman syystä toi Play Toys firma saa käsiin tämän vittu vanhan Chuckin ruhon ja ruumin ja niin ne päättää korjata sen ja ei siinä kauaakaan mene, kun Chucky taas herää henkiin ja lähtee ton pojan perään. Joo, elikkä niin siis ne halusi jotenkin tutkia sitä, että onko siinä jotain vikaa siinä romussa ykkösestä ja pistää sen takaisin ja siitähän se lähtee sitten. Ja samaan aikaan sitten tämä poika niin on menettänyt äiteensä, koska äiteensä pidetään hulluna, kun se väittää, että nukke liikkuu. Mutta hän on ihan varma, selitettiin sitä, mihin se kyttä on hävinnyt tässä. Eikö se niin puolesta sitä yhtään? Mutta niin 20 olisi pitänyt puolustaa. Luulisi, että ne jo riittää todisteeksi, että tässä on joku vituilla. Niin, sepä se, että niin kun, ehkä nekin pistettiin kaikki hulluja puolelle. Mutta pointti on siinä, että tämä poika sitten niin saa sitten uudet vanhemmat sitten, se adoptoidaan sitten sen perheeseen ja siinä on se äijä ja sitten oli toi Jenny Agutter tuosta American Werewolf in Londonista. Ja ne sitten menee sinne ja Chucky pakenee sieltä tehtaalta sitten sen yhden jonkun CEO autossa. Ja minullahan oli Ally McBeal. Niin, Ally McBeal äijä. Ei tiedetä sen nimeä sen tarkemmin. Mutta niin, sitten se menee sinne esikaupunkialueelle ja totta kai sama meno jatkuu kuin mitä tuossa ensimmäisessä. That's about it, niin kuin teksät. Samanlainen juoni. Tosin tässä on vielä se isosiskohahmo kanssa, mikä on jotenkin aika oleellinen hahmo tässä sitten. Ja sen verta vielä nyt kerrottakoon sitten tässä, että lopputaistelu sitten käydään täällä tehtaalla, täällä lelutehtaalla, mikä tarjoaa vähän enemmän mielikuvituksen sinne miljööseen. Mä en kyllä oikein tiedä, sitä ei mun mielestä mitään syytä ollut, miksi ne meni sinne lelutehtaalle. Ei absoluuttisesti mitään. Mutta siellä tää haluaa tää Chucky tehdä sitten tämän manauksen ja päästä tän pojan sisään. Jotenkin irstaasti aina sanottu, että joo, no niin, mutta no ehkä tässä on vähän, efektejä on vähän parannettu. Vähän. Joo, ja oliko tässä nyt, mä en tiedä montako tässä tapettiin, mä en muista, mutta niin enemmän tässä oli, mun mielestä pari ruumista. Niin, eli otettu vähän niin kuin ne elementit, mikä toimii ensimmäisessä ja vähän niin kuin viety eteenpäin. Niin, ja sit tuosta Chuckista on tehty aika hulvaton näin. Brad Dourif on päässyt kyllä niinku irrottelemaan duppausroolissaan. Joo, kyllä se saa paljon enemmän ruutuaikaa tässä. Joo, siis se kiroilee ihan koko ajan ja ihan vitun paha suustaan. Eli se on kunnon niinku mulkeroäijä ja sit se koko ajan on pakko heittää joku one-lineri siihen. Niin, joo. Että siinä niinku on otettu niinku enemmän semmonen splatter näkökulma. Tämä on lähdetty huumorikulma myöskin kaivaan esiin. Joo, ja sehän Chucky käy tuolla sen pojan perässä siellä koulussa ja tappaa opettajaa ja sitten yksi äijä jää siihen semmoinen kone, mikä pistää nukeille silmiä. Niin se teki se koreajan silmät sisään. Niin, silmät menee sisään ja tällä, mutta kyllä tää siltikin mun mielestä kaipaisi vähän enemmän niinku iskua, tiedätkö? Niin. Tosta puuttuu. Mun mielestä tässä oli yksi ihan aidosti hyvä korekohta. Se oli se, missä se räjähti lopussa. Okei, sori, nyt tuli niinku spoilereita, mutta se oli oikeasti hienosti tehty. Niin, se kaikki on niin tosi munattomia. Siis mun mielestä tätä elokuvaa ehkä vielä enemmän vaivaa se, että tämä on sidoksia tähän lapseen.
Että niinku, toisin kuin vaikka Freddy Krueger, se voi tehdä mitä vaan, tiiäksä. Se voi, Jasonin voi mennä mihin tahansa, niin Chucky on aina täällä niinku jumissa, tiiäksä. Sen pitun pojan perässä sen pitää jahdata sitä. Ja sitten niinku tuntuu, että se niinku ihan hetken mielijohtaista, niinku, se menee kouluun, mutta se ei se oikein johda mihinkään, paitsi opettajan tappoon. Niinku, voisiko kuvitella, että niinku koulussa saisi vähän enemmän irti, että niinku tommonen lelu on siellä. Ja mä en tiedä, kommentoiko ne muut lapset edes siitä, että hei, what a cool toy. Niin mietin, että se olisi joku vetässä jotain kiusaajaa turpaan tai jotain semmoista, mutta ei tässä oikein niin ole semmoista niin kauheasti mielikuvitusta. Ja kun tästä puuttuu niin tämä ensimmäisen niin semmoinen uutuuden viehätys, niin ei se ole, tai se on ehkä jossain määrin paremmin tehty ja sisältää enemmän actionia, mutta ei tämä oikein niin kuin, tää on niinku toisinta tosta ensimmäisestä, aika monellakin tasalla. Se on toi Chuckin practical effektit on tässä pääosassa. Se Chuckin liike, miten se on tehty, miten se käyttäytyy, ne on ihan mielettömän hienosti tehty. Että se tyyppi, joka sen robotin on rakentanut, niin se on ihan maailmanluokan efektimies. Joo. Jostain syystä sitten tää kakkonen, niin siinä missä toi ykkönen oli Suomessa kokonaan kielletty, niin tää kakkonen tuli Suomessa videolle ihan ilman mitään. Joo, ei mitään leikkauksia. Mutta niinku, mun on vaikea ymmärtää miksi, että siis tässä joku 2 vuotta väliä. Niin mikä nyt muuttui yhtäkkiä se, että niinku, okei, mä ehkä jossain määrin voin ymmärtää, että tässä niinku oltiin huolissaan jostain niinku, siitä, että niinku, okei, tää on vähän niinku tää lastenlelu, että lapset saa jotain traumaa siitä, että ja lapsi joutuu niinku tällainen niinku terrorin kohteeksi, mutta ihan samalla lailla se on tässä kakkosessa. Ihan sama meininki, ei se muutu mihinkään. Se on vain, että se on vähän pienemmässä mittakaavassa tuossa ykkösessä ja kakkosessa sitten on saatu budjettia oikeasti aika paljonkin enemmän. Voisiko se ehkä johtua siitä, että niinku, tää ykkönen ehkä vähän niin kuin aidompi elokuva. Siis että se tapahtuu kokonaan niin kuin siellä niin kuin kodissa. Näin. Ja ehkä niin kuin, siinä ei ole niin semmosia niin salamaniskuja eikä lelutehdasta ja mitään. Niin voisiko se ehkä jotenkin olla sillä? Ei olla. Ei vittu, se on ainoa asia mitä mä keksin. Mutta tosiaan Suomessa pääsi ilman mitään sensuuriongelmia näin. Ja pienet lapset on kyllä vähän semmoinen arka aihe. Mitä sä uskallat julkaista sitten? Niin. Heille tarkoitettu lelu, niin, mutta kun tää on mun mielestä aikuisille tarkoitettu elokuva, niin sitä ei pitäisi sen ikänsä katsoa. Ei todellakaan. Ja siis se, että niin kun, tää on siinä missä turvallinen, tää on niin amerikkalainen elokuva ja iso studion elokuva, niin sä tiedät, että ei siinä niinku käy mitään. Et sillä on niinku automaattisesti tämmöisellä killillä on semmoinen plot armori siinä jo tästä lähtien sitten. Joo, mutta en mä tiedä. Kyllä tää silti niin kuin on. Mä sanon, että mä olen heikko 3 tähteä tälle kakkoselle. Mä annan 3 tähteä, koska ykkönen on nyt niin paljon kuitenkin parempi, niin, ja tää nyt väkisenkin sitten 0,5 tähteä lähtee. Joo. Että mä annan sille 3 tähteä. 3,5 noin ykköselle ja tälle sitten 3. Ja seuraavaksi sitten katsottiin Child's Play 3, joka onkin sitten elokuva vuodelta 1991, eli vuosi sen jälkeen kun kakkonen tuli. Ja sen on ohjaa semmonen jäbä kuin Jack Bender, joka on aika lailla televisio-ohjaaja. Juu, mitä katselin, niin käytännössä 90-luvun kaikki nämä merkittävimmät TV-sarjat. Hän oli muutaman jakson käynyt niin kuin läpi. Joo, Lostia ja mitä Game of Thronesia ja Sopranosia ja semmoista tehnyt näin. Sitten tässä näyttelee, ei ole enää se sama jätkä, joka näytteli tätä Andyä edellisessä osassa, koska tämä sijoittuu muutaman vuosi myöhemmin. Ja, niin tässä näyttelee semmoinen kuin Justin Whalen näyttelee tätä Andyä. Ja tässähän on juoni se, että Andy on kasvanut isoksi pojaksi sitten ja on mennyt sotilaskouluun, tai passitetaan sinne, koska ilmeisesti ei kauheasti kukaan niin huolehtisi siinä sitten. Ja totta kai samaan aikaan sitten tää lelutehdas herätetään henkeä, kun nämä Good Guy-nuket on niin vitun suosittuja. Ja totta kai niiden on pakko niitä romuja tonkia sieltä palaneesta tehtaasta. Ja ensimmäisenä mitä ne löytää on tän Chuckin romu ja ne korjaa sen ja vie sen totta kai sen uuden leluyhtiön pomon luokse, joka sitten niin saa heti ekana sitten. Niin se protomallin saa. Niin. Joo. Se lähtee heti karkuun sieltä. Ja se postittaa itsensä sitten sinne sotilasopistoon. Niin se sitten semmonen musta killi löytää sen paketin tai saa sen haltuunsa. Se saa lahjaksi tai niin.
Ja tää vähän niinku muuttaa näitä sääntöjä sitten edellisestä osasta sillä lailla, että tän Chuckin ei enää tarvitsekaan sitten sitä Andyä manata, vaan riittää, että niinku kuka tahansa lapsi on siinä, mitä se voi manata sen ruumiin. Niin totta kai. Niin, siis mä en oikein vittu tajua, siis mä luulen, että tää on ensimmäinen Child's Play-elokuva, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ja mä muistan sen, että kun mä näin tätä, vittu oli kyllä aika paska. Kyllä mä kans ihmettelin aikanaan. Siis tää oli mun ensimmäinen Child's Play, minkä mä olin nähnyt, niin oli 2. Ja mä siinä kohdassa ja niinku sillä niinku ihmettelin, että mitä vittua te puhutte. Siis, mikä tää on tää juttu, että miksi tää on niinku kauhu? Niin. Semmosia niinku kunnon niinku, siis kunnon kauhugenrejä käydään läpi, koska me puhutaan oikeesti niinku Michael Myersista, Jason Voorheesista ja sitten tämä. Niin miksi tää siis niinku... mikä tämä on nimenomaan? Miksi tämä? Niin, miksi sillä on niin kova maine oli? Niin. Siis, mäkin muistan, että okei, ei tässä niinku ole mitään. Mutta sitten kun sen tiesi se, että niinku ensimmäinen näistä, niin. Se on Suomessa kielletty, niin vittu se on varmaan raaka. Joo. Vittu se on varmaan niinku Texas Chainsaw Massacre. Ja sitten joskus kun näki se, okei. What the fuck? Niin. Mutta siis mun täytyy sanoa, että niinku tää vittu sotilasopistoelokuva, niin siis tää ei vittu yhtään mun mielestä sovi niinku. Teekö mietipä sitä, että kun sä mietit, että niinku Child's Play 2, niin sen jälkeen kun se Chuck Nukke tuhotaan siinä, niin mihinkä se tarina siitä voi edetä? Niin. Sitä lelutehtota. No kyllä mun mielestä tää niinku sotilasopisto on. Joo, kyllä se on niin vitun mielenkiintoinen, että pakko mennä sinne sotilasopistoon. Tää on mielenkiintoista, mitä ne keksi siis siinä. Siis Herran Jumala, ja sitten kun siinä vielä niinku, siinä oli jotain romanssia rakennettiin. Niin siellä se tyttö opiskeli, tyttösotilasopisto opiskeli. Ja mä en niinku vittu tajuta, minkälainen sotilasopisto tää on, siellä on niinku semmoinen armeijakuri, mutta toisaalta siellä on taas myös niinku lapsiakin. Niin, siellä. siis semmosia niinku alle 10-vuotiaita. Niin, siis mä en niinku vittu tajua, että siis mä en oo ikinä ollut sotilasopistossa. En minäkään. Mä en tiedä, onko siellä sekaisin nämä niinku kaikki ikäluokat ja sukupuolet sitten, mutta ilmeisesti on joo, vittu, otetaan se nyt tällainen niinku for granted. Mutta se, että niinku tääkin vitun killi, se musta jätkä, joka saa tän haltuunsa vahingon kautta tän Chucky Nuken, niin se on ihan innoissaan, että minulla on Nuke. Sitten se menee vielä sivuun silleen, niin. Että kukaan ei vaan vahingossakaan näe, siis että hän on saanut tämmöisen lahjan. Niin, että siis niinku... Eikö tää niinku jätkä olisi vähän liian vanha leikki? Joo, niinku ja se ei niinku ymmärrä, että tässä on mitään niinku outoa, että jos tää Nukke niinku puhuu, niinku kiroilee ja niinku juoksee ympäriinsä ja yrittää manata sitä, niin se yrittää leikkiä piilosta sen kanssa. Vittu, siis tää oli oikeesti paska elokuva. Siis ainoa hyvä kohtaus ja hieno asia tässä on mun mielestä, että Andy Robinson niinku näyttelee sitä parturiäijää. Siitä, mun tulee vähän Hervanasta mielen parturi Jarmo. niin, se on semmonen tosi tämmönen natsi-parturiäijä siellä, mikä on kaikki, onko hiukset vähän pitkiä? Joo. Ja sit kun se tapetaan, niin se Chucky viiltaa kurkun auki siltä. Jep. Ja se on ainoa tappo käytännössä, mikä tässä näytetään, tiedätkö? Siis niinku vittu kun on... Tän leffan niinku tää tagline, mikä mun mielestä on hauska, niinku on se, että Look who's talking now. Viittaa niinku näihin Travoltaan näin vauva-elokuvan, mutta niinku siis pointti on siinä, että jos tää on niinku slasheri, stalkeri elokuva, niin kai tässä vähän pitäisi olla niinku murhia ja siis sellaista jännitystä. Tässä ei tässä ole. Tässä oikeasti näytetään varmaan 2 kertaa. Että semmonen vähänkin korekohtaus. Ja siis se kohtaus just kun Andy Robinsoni tapetaan, niin tästä se totta kai se oli tästä suomalaisesta VHS:stä. Se oli just se kohtaus, mikä oli leikattu pois, että se 20 sekuntia tai about mitä siitä oli leikattu niin, sitten. Kurkunleikkauskohtaus. Joo, ja se olikin ainoa. No okei, mä en tiedä, kyllä siis se on ihan hauska se, tiedätkö, kun lopussa ne on siellä kummitusjunassa. Niin. Et vittu kun on vaarallinen kummitusjuna, se sanoo oikeita viikatteita. Mieti, jos menee joku vikaan, jolta lähtee niinku pää irti. Niin siitä on jo puoli naamaa. Niin. Lähti Chuckilta. Mun mielestä se oli siististi tehty. Joo, se oli ihan hyvä. Ja muutenkin siis se on ihan hauska tämmönen niinku huvipuistomiljöö ja niinku kummitusjunamiljöö. Mutta muuten on kyllä siis tosi tylsä filmi ja erittäin niinku epäkiinnostava. Ja mä oon ihan varma silloin kun mä näin tän ekaa kertaa, niin mä olin ihan varma, että tää jätkä, tää justiin tää
Justin Whalin, niin tää pääosa. Se oli Star Trekista. Niin, se oli Wesley Se Crusher. ei oo. Mutta se on ihan saman näköinen. Mutta mä olin sieltä, niin joo, tässä on tää jätkä Star Trekista, mutta niinku, joo, ei oo kyllä. En mä tiedä, siis ei tästä ole kyllä niinku kauheasti puhuttavaa. Kyllä tää on aika tylsä elokuva. Ja ei ihme, että tää floppasi tosi pahasti. Että niinku, ja monet... Kyllä me aika pitkään puhuttiin tästä. Niin. Että saatiin kuitenkin puheen aikaa tähän näin kuin, että... Joo. Mutta ihan oikeesti, niin. jos mä annan sille 1,5 tähteä, niin onko se liikaa? Ei oo kyllä. Ei tän, siis on, kyllä mä on paskempiakin leffoja nähnyt, mutta niinku, siis, kyllä tää jättää vähän toivomisen varaa kyllä, mutta kyllä mä voisin kanssa sanoa, että niinku 1,5 tähteä on varmaan ihan ok tälle 3 sitten kyllä. Jatko-osa tuli sitten vasta 7 vuotta myöhemmin, eli 98 vuonna Bride of Chucky, ja siis Universal-yhtiö tuotti tämän jälleenkin tosin pitkin hampain. Tuossa oli haastatteluohjaaja tai tuottaja sanoi, että joo, meillä oli saakeli hyvä niin kuin presentaatio tästä niin kuin, seuraavasta Chuckista, ja se oli Bride of Chucky. Ja näin, ja sitten oli Universal sanonut, että joo, ei meitä ei kiinnosta tää. Mutta sitten oli soittanut seuraavan että itse asiassa, hei, tehdään se sittenkin. Tiedätkö sä miksi? No. Se oli tää Universalin tää yksi näistä pampuista, niin se 14-vuotias tytär sanoi, että niin ne oli ollut just edellisenä iltana jossain slumber partyssa, pyjamabileissä. Me katsottiin siellä semmonen elokuva kuin Child's Play, ne oli ihan sikahyviä. Eikö se ole nyt niin teidän firman tuottamia? Joo, on. Joo. Mutta siitä se lähti sitten, että saatiin 4. osa sitten tähän niin kuin elokuvasarjaan. Ja ohjaajaksi valittiin semmonen äijä kuin Ronnie Yu, suoraan tuolta Hongkongista. Eli paljon tehnyt honkkari-actioneja. Näin, ja sitten myös sen lisäksi tämän jälkeen se teki siis Freddy vastaan Jasonin siitä. Ja, kyllä. Ja monta muutakin leffaa on tehnyt. Mitä se Aine 51. Joo. Ja mitä kaikkea, mutta kuitenkin hänestä tuli hyvä. Tai sai töitä todella paljon. Ja mä en ole ihan varma siitä, että oliko tää Ronnie Yun ensimmäinen tämmönen Hollywood-elokuva. Kyllä. Ehkä. Sitä ennen se taisi tehdä jotain muutaman TV-jutun, mutta tämä oli niinku ihan oikein. Joo. Jep. No niin, mutta tää ottaa niinku mun mielestä aika freshin lähestymiskohdan tähän. Ja tässähän tulee uusi hahmo sitten. Jennifer Tilly. Kyllä, ja se näyttelee sellaista kuin Tiffany. Se on ollut tän Charles Lee Rain niin kuin edellinen tyttöystävä. Ja se on 10 vuotta etsinyt tän Child's Play, tai siis Chuckin Nuken osia siitä 3. osan lopusta jotenkin näin. Ja se on joku kytä hallussa ja totta kai se menee pölliin nämä osat siitä sitten. Ja sehän sitten näppärästi ompelee nämä osat yhteen ja yrittää voodoolla sitten herättää tämän Nuken taas eloon ja kyllä se onnistuu. Kampella. Mutta niillä tulee heti riitoja ryppyjä rakkauteen siinä ja sitten se pistää Chuckin se häkkiin tää Tiffany ja sieltä se karkaa tää Chucky ja sitten en mä tiedä, siis se pudottaa jonkun telkkarin sinne kylpyammiaseen, missä tää Tiffany ja sitten sähköiskun ansiosta se siirtyy siihen toiseen tyttönukkeen sitten tää Tiffany sielu. Ei tää nyt välttämättä ole kauhean järkevä elokuva, mutta ei se mitään. Kyllä tää on niinku huomattava parannus tähän 3. kyllä. Siis tää oli oikeesti aika hyvä. Niin. Ihan siis, oikeesti tykkäsin tästä. Siis mä en ollut ikinä nähnyt tätä. Mä en ollut ikinä elämässäni nähnyt tätä. Ja siis jotenkin mennyt ihan ohi. Ja tässähän on, siis tästä tulee vähän niinku tämmönen road movie, että nämä nuket lähtee sitten tämmöisen äijän kyytiin, joka ne huijaa sen niinku se rahalla viemään ne toiseen kaupunkiin. Se on se jotenkin tää niinku tää Charles Lee Rain hauta liittyy tähän, siinä se joku amuletti, mutta ihan hevon paskaa tää. Siis road movie on, missä nämä nuket, 2 murhaa ja nukkea on siinä ja sit siinä myös uusi hahmo on tää Katherine Heiglin esittämä, mä en muista mikä sen nimi oli, mutta sen te muistatte aivan varmasti Under Siege 2, tämän naisnäyttelijän, niin sit kun ne alkaa tappaa nämä nuket siinä, niin heitä vähän epäillään sitten, että ne on ne tappajat sitten, että se on vähän niinku ehkä aika paljon ainesosaa tässä tarinassa, mutta kyllä tämä mun mielestä pysyy aika hyvin kasassa. Siis onhan tää ihan vitu huippu. En mä niinku, jos sä nyt alat niinku 90-luvun niitä oikeesti niitä splatter kautta niinku kauhuelokuvia katsomaan, niin kyllähän tää oli niinku ihan kärkivä. Niin, siis mähän
90-luvulla tehtiin ihan vitun paskaa kauhua. Joo, siis jos mietitään, silloinhan oli tää justiin tää teinis. Screamit ja Just sitten näin. tällaisia näin, niin tää oli niinku, jumalauta. Mä en tiedä, onkohan mulla mennyt sitten sillä lailla, tiiäksä, tää mennyt ihan ohi, kun näitä paskoja tuli niin paljon, tuli jotain, tiedät vielä, mitä teit viime kesänä, näitä tämmösiä. Mä oon varmaan ohittanut, että okei, vittu, tää on tätä 90-luvun nykyaikakauhua, vittu, mä en kiinnosta nää. Mutta siis tää oli vitusti parempi. Mä voisin jopa väittää, että tää on paras Child's Play-elokuva tähän mennessä. Kyllä, tää on aika lähellä sitä. Niin. Tää tuo niinku uutta pöytää ja tässä on hauskaa tämmöistä anarkistista huumoria. Ja hei, mikä parasta? Tässä näytetään tapot. Joo, niin näytetään. Ja sitten Verisiä. niin, ne on oikeesti tosi verisiä. Niinku sillä niinku... Lisäksi tässä on tämmöistä kajahtanutta huumoria. Tässä on tää nukkejen hääkohtaus ja sitten nukkejen panokohtaus. Niin, nuket panee. Joskin mä olisin vähän enemmän odottanut tästä panolta, että niinku, no joo, mutta niinku kuitenkin tässä on niinku selvästi niinku enemmän näkemystä ja yritystä ja tää on niinku viihdyttävää. Tää on alle 90 minuuttia ja soundtrack vielä. Hei, piti sanoa nimenomaan, että niinku soundtrack mun henkilökohtaisesti niinku todella niinku ihmeellinen, että tässä soi niinku Rob Zombie, White Zombie, Korn ja Pixies. Sitten me päästään ihan oikeasti niinku kunnon musaa kuuntelemaan, mitä 90-luvulla niinku määritteli käytännössä kokonaan metallin. Ja siis tää on just tämmönen vähän niinku aikakapseli. Niinku, tää on just sitä musiikkia, mitä kaikki kuunteli 90-luvun lopussa. Ja me olemme tämän ajan elävästi eläneet. Ja vähän niinku tulee tämmösiä nostalgisia muistojakin. Kyllä. Tästä tuli mieleen, mikä on Apase sun mielestä nykypäivän musiikki? Nykypäivän musiikki? Vuoden 2025. Mä voin oikeasti sanoa, että yhden ainoan artisti, josta mä tykkään. Weekend. Never heard. Joo, never. Niin, kuten sanoin, minä vaan tykkään siitä Weekend. Pieni, niinku tämä ihan pieni niinku, tiiäksä, askel sivusta aiheeksi. Niinku, voisiko olla sillä, että niinku, nykyään niinku, me eletään semmoista aikaa, että ei ole enää semmoista niinku, tämmöistä ei niinku, ole mitään yhtenäistä. Ei ole mitään anthemia. Niin. Mä voin sanoa, että viimeisin anthem on varmaan Mutta kun ei nykyään ole se, siis kaikki on niin pirstaloituna. Niin. Jos niin joku katsoo vuoden 2025 leffoja niin vuonna 2050, niin ei se osaa sanoa mitään yhtenäistä niin tekijää tästä. Mutta okei, palataan takaisin tähän. Montako tähteä muuten saa? Hei, ennen sitä mä haluaisin sanoa vielä, että siis huomaa selvästi, että tää on tämmönen action-äijän ohjaama, tiiäksä? Niin on. Ronnie Yu, sillä on niinku visio niinku kamerakuvakulmista ja myöskin miten kameraa liikutetaan. Ihan vittu eri tavalla kuin nämä edelliset kaksi. No okei, no siis toi ensimmäinen, se on Tom Hollandin, eli toi Fright Nightin ohjaaja. Siinä oli hyvää meininkiä. Mutta kakkosen ja kolmosen, nehän on tämmöisiä vähän niinku TV-äijien tekemiä. Siis, nehän oli ja se näyttää sitä. Niin, se näyttää vittu pliisulta ja siis tylsältä, mutta tää on ihan eri maailmasta. Tämä lähti elämään, tämä elokuva uudestaan. Joo, ja huomaa sen, että niin kun Ronnie Yuhan, eikö sä sanonut, että se on White Zombie, tehnyt musavideo? Joo. Niin, tässä on selvästi tämmöistä musavideo-estetiikkaa ja niin kun visuaalisesti niin kun herkullista katsottavaa kyllä. Se oli kyllä piristävä. Joo, ja hei, täytyy vielä sanoa että siis Jennifer Tilly on aivan vitun kuuma uskomattoman upea nainen. Siis ihan oikeesti. Käykää katsomassa niinku pokerihomma. Niin, hän tekee, siis hän on niinku yksi maailman parhaita pokeripelaajia tällä hetkellä maailmalla. Joo. Niin, mutta täytyy sanoa, että siis, vaikka hän on seksipommi ja tällainen kuuma, se sopii tosi hyvin tähän rooliin. Sopii. Ja se on selvästikin, niin kun miettii, että tätä ennen niin se on ollut Boundissa, mikä on sellainen aika vakava elokuva. Niin selvästi hän on tullut tähän niin pilkesilmäkulmasta. Hän tietää just minkälainen elokuva tää. Tää on typerä, mutta tää on tehty niin kuin hauskuttaa ihmisiä. Just hän pääsee niinku, vähän niinku irrottelemaan. Niin just näin. Sopii tosi hyvin. Kyllä mä sanoisin silleen, että en mä nyt 4 tähteä kyllä anna, mutta sanotaan, että 3,5 tähteä. 3,5 tähteä tulee tältäkin. Itse asiassa koska siis ihan helpot sellaiset. Niin olisi tehnyt mieli, vähän kutitteli sitä nelosta siellä. Niin, ei ihan, että jos olisi 4 menty, niin taas pitänyt ehkä tehdä vähän enemmän vielä. Tiedätkö, ehkä lisätään enemmän vähän tappoja. Siis ei tässä nyt loppujen lopuksi niin paljon tapettuja. Mutta
vittu, että oli piristävä. No. Oli tosi piristävä nähdä tämmöistä. Ja hei, vielä ennen kuin vaihdetaan seuraavaan, niin täytyy vielä mainita, että John Ritterikin näytteli tässä. Kyllä. Sitten 2004 vuonna seurasi jatkoa. Don Mancini ohjasi elokuvan Seed of Chucky ja tarinatahan jatkuu about siitä, mihin edellisessä osassa jäätiin, eli on syntynyt pieni vauva. Joo, kyllä, poika. Chukille ja sitten sillä tytöllä on sitten syntynyt vauva keskenään ja sitten ne ei ole edes tietoisia siitä ja sitten tämä äpärä nukke sitten eleilee omaa elämäänsä tuolla, oliko se Englannissa vai? Joo, Englannissa se on semmoinen vatsasta puhuja äijä on ottanut sen omakseen. Löysin hänen hautuumaalta. Se ei ihmetellyt varmaan yhtä, että mitä vittua tää nukke puhuu saata. Ei sitä ole varmaan kiinnostanut kauheasti se, mutta niin kun se on ottanut sen ja sitten saa, ja sillä on ihan vitusti yleisöä, se on ihan vitusti niin kun varmaan rahaa sillä tienaa, että sillä on puhuva nukke. Kyllä, ja sitten se ei ole sanonut sitä kellekään. Niin että eikö se niinku saisi enemmän rahaa, tiedätkö se olisi niinku, tiedätkö, että hei vittu, mulla on muuten puhuva nukke, niin. Kuunnelkaa sitä. Niin. No, mutta anyway. Kuitenkin sitten hän on vanhempia vailla ja hän lähtee etsimään vanhempia sitten ja sitten hän vähän niinku löytääkin sitten ne ja sitten siitähän se lähtee Joo, se siis, tarina. Joo, siis tää nukke näkee, kato televisiossa näkee, että ollaan tekemässä Child's Play-elokuvaa, jatko-osaa Bride of Chuckille. Siinä on molemmat nämä nuket on. Siinä ohjelmassa on sitten animatronicsissa, ne on haastateltu, että fuck you, tällä. Ja sitten se niinku huomaa, että se toisella nukella lukee, että Made in Japan. Minullakin lukee Made in Japan. Ja sitten se lähettää itsensä paketissa lentokoneella niinku sinne Hollywoodiin ja menee etsiin porukat. Ja sitten löytääkin ja tietysti vähän loitsua hombi dombi debalaa, niin sitten ne nousee ylös ja sittenhän tästä alkaa vähän tämmönen vähän niinku perhedraama. Se alkaa siis ihan oikeasti semmonen aivan käsittämätön leffa. Niin siis musta perhekomedia. Joo, mun mielestä kaikista paras oli se, että se jätkä, kun se luki, että Made in Japan, se oli opetellut niinku siis puhumaan japania. Joo, niin Joo, se oli ihan niin 6 vanha semmonen nukke. Joo. Ja sitten Chuckyhan sanoi, että we're not from Japan, että we're from Jersey. Joo. Ja sitten tässä on sellainen jännä, että siis tässä elokuvassa, mitä tässä muka tehdään, niin Jennifer Tilly näyttelee siinä. Ja sitten Jennifer Tilly niin joutuu mukaan tähän seikkailuun niin omana itsenään. Mikä musta, tää rikkoo tosi paljon niin tämmöistä niin 4. seinää. Tää, ja tosi kummallinen elokuva monellakin tasolla. Siis on lapsichuki ja se on semmoinen nynny. Että sehän on, hei minä olen Pinokkio. Se ei uskalla tappaa tällä. Ja sitten se on myös transvestiitti sitten. Niin kuin, tässä tulee vähän tästä sukupuolirooleja lähtee vaihtoon. Täällä on hirveästi kaikkia aineksia. Itse asiassa tää on aika viihdyttävä sekamelska. Siis mun mielestä tää on niinku, tää on jo niin älyttömyydessä ja niin upea elokuva. Siis sellainen niinku, ensinnäkin tässä on ihan vitu hyvä korea. Sen täytyy sanoa, että tässä on niinku todella hyvää korea ja sitten se, että tässä osataan kyllä nauraa tällä genrellä niinku ihan täpöllä. Niinku, no. Joo, ja siis se, että niinku Jennifer Tilly mun mielestä, että se on ehdottomasti hänen shownsa. Se pistää kyllä oikein itsensä likoon oikein kunnolla tässä. Että ja kun se on niin upea nainen kuin hän onkin, niin ja edellisessä osassa varmaan jo mainittiin moneen kertaan. Joo, ja sitten se mainittiin, niinku, että niin näksä sen elokuvan, missä toi sormettaa mua, toi Boundi, sano, että kuka nyt on Kinan Kersö. Niin sä varmaan mietit sitten ja sitten, vittu tämä on kyllä läski, kun se on niinku syö suklaapatikoita. Tämä on aika jännä. Niinku. Siis, en mä tiedä yhtäkkiä toista, missä olisi tällainen niinku, tämmönen Hollywood-tähti, olisi pistänyt itsensä tolla lailla liikoon. Ja sitten hei, tässä on John Watersikin. Kyllä, sillä on yllättävän iso rooli. Joo, se on semmoinen lehtimies. Yllättäen journalisti. Journalisti, joka ottaa, tai paparazzi, mikä ottaa semmoisia salakuvia ja sitten se ottaa vahingossa Chuckista kuvan, kun Chucky on runkkaamassa. Koska tässä on tämmöinen kohtaus, missä Jennifer Tilly laitetaan paksuksi, niin se laitetaan paksuksi sillä, että Chucky runkkaa itsensä kuppiin. Joo, ja sitten ne sottella kakkuruutalla junttaa niinku mällit ilmeisesti sisään. Ja jostain se kasvaa se maha niinku, heti parissa päivässä. Niin, siis se oli päivässä. Niin seuraavana aamuna on heti jo. Ja, siis tää on absurdi komedia. Tää on aika villi niinku ajatuksiltaan kyllä. Ja siis tällä, että niinku, tämän pituus on vaan mitä 81 minuuttia ennen lopputekstiä. Siis tää rullaa hirveällä vauhdilla eteenpäin. Niin ja sitten mun mielestä tässä leffassa sitä lähdettiin viemään siihen suuntaan, mihin tämä olisi ihan ehdottomasti niin kuin pitänyt viedä niin kuin
mun mielestä kakkosesta lähtien eteenpäin. Niin kuin. Joo, siis tää on niin over the top kyllä, että siis mulle siis ei yhtäkkiä tule vastaavaa mieleen. Ja kyllähän me kun tuossa katsottiin siis myös noi Crittersit, niin siis tää sarja, nythän ollaan jo 5. osassa, niin tää pitää yllättävän hyvin siis pintansa. tää paranee mun mielestä. Siis tää 3 oikeesti oli semmonen niin vitun aallon pohja, mitä vaan voi olla, niin tämän jälkeen se on mennyt vaan paremmaksi. Niin mäkin uskaltaisin jopa sanoa tällä ja näin, mutta ei tätä kyllä en mä mitenkään voi pitää tätä mikään kauhuelokuva, vaan tää on ihan puhdas komedia-elokuva ja siis tässä on periaatteessa vähän ehkä se kummallinen se, että kun tää on Seed of Chucky, niin itse tää Seed on kyllä aika sivuosassa, mutta lopussa kohti sitten se saa vähän enemmän, kun se on juuri tää transvestiitti, Glenda juttu, mikä on mä tiedän nämä kaikista puritanistisimmat ihmiset saa jo tästä kierroksia ihan varmasti. Tää olisi niin kanseloitu elokuva nykyään, jos tää nyt tehtäisiin, ei kukaan lähtisi tekemään tämmöstä, mutta joo, siinä kyllä pistetään ja siis kummallinen se lopputwist, ei nyt viitti spoilata, mutta siis kummallinen se loppu, mitä siinä tapahtuu, että tarina siirtyy 5 vuotta vielä eteenpäin ja sit se siis tää menee kaikkia odotuksia vastaan mun mielestä tää elokuva kyllä, mikä on ihan sinänsä ihan hienoa kyllä. Ihan freshi, ihan freshi kyllä. Joo, tosi sarjakuvamainen tällä, mutta älä odota kauhuelokuvaa. Kyllä mä siis viihdyin aika paljon tämän parissa. En mä nyt kyllä 4 tähteä anna, mutta kyllä mä voisin 3,5 antaa. 3,5 mäkin meinasin. Siis, ihan samaa mietin ihan alusta asti. Että 3,5 niin lähtee itse asiassa hyvinkin helposti. Yes. Meni taas tosi kauan aikaa, eli 9 vuotta kerkesi kulumaan. Ja 2013. Kyllä, 2013 vuonna tuli sitten seuraava jatko-osa Curse of Chucky. Ja tää on edelleenkin on ton Don Mancinin ohjaama. Ja tässä on varmaan otettu sillä lailla, että no ainakin Universal-tuotantoyhtiö on palannut tähän tuottamaan tätä. Toi äskeinen ei ollut, se oli joku tytäryhtiö tää Seed of Chucky, mutta tässä on otettu selvästi askel vähän vakavampaan suuntaan. Ne on varmaan huomannut, että okei, nyt vähän lähti laukalle toi Seed of Chucky, niin palataan vähän juurille, että tullaan vähän tämmöiseen enemmän kauhuelokuvaa kohti tällä ja näin. Tässä ollaan semmoisen Nika-nimisen hahmon kelkassa, joka saa siis postista nuke. Niin, ja sitten siinä pikkuhiljaa sitten alkaa selviämään, että kyseinen nukkehän sitten sattuu olemaan Chucky. Kyllä, Chucky. Sitten se pistää heti hösseliksi ja se tappaa sen äitin siinä, kun ne asuu 200 kartanossa ja Nikahan on siis rullatuolissa. Joo. Ja sitten sinne tulee Nikan sukulaiset, sisko ja sen mies ja sitten heidän lapsi ja lastenhoitaja tulee sinne ja pappi myös. Ja tässä vaiheessa mä ajattelin, että ei vittu, tää on just tämmönen elokuva, tiiäksä, 10 pientä neegeripoikaa, että yksitellen kaikki kuolee tällä. Ja välttämättä ei ole edes nukke pääosassa, vaan siellä sattuisi olemaan. Mutta kyllä tässä annettiin saman tien, tehtiin selväksi, että se nukke on asialla, mutta minkä takia ja kenen lähettämänä ja miksi ja tämmöistä näin, niin ne alkoi sitten pikkuhiljaa saamaan selityksiä tämän tarinan myötä. Sekin vielä lisäksi, että tässähän tämä Chuckin ulkoasu on suunniteltu ihan uudestaan, se on tosi leimin näköinen siinä. Mutta se pikkuhiljaa alkaa kuoriutua sieltä alta se oikea kuosi, niin vähän saman mun mielestä tässä samalla lailla tässä leffassakin käytä. Se alkaa pikkuhiljaa kuoriutua ja se on itse asiassa ihan mielenkiintoinen se, miten se nivoo nämä kaikki aikaisemmat nämä tarinat yhteen tässä. Ja se on lopulta oikeastaan aika palkitsevakin filmi kyllä. Ensimmäisen 20 minsa oltiin että voi vittu, tää on nää yrittää riipuutata tai jollain tavalla. Varmaan yrittikin, ei siinä mitään, mutta tää kuitenkin sai, tää tarina sai sitten kuitenkin lihaa luitten ympärillä, mikä sai järkevän selityksen kaikkiaan. Joo, ja niin kuin sanottu, niin mun mielestä ihan jopa nokkelasti nivottu yhteen. Ja sitten se, että minkä takia, ei aleta spoilaa sitä, mutta minkä takia se lähetettiin sinne ja mikä tässä on kaiken takana kyllä. Ja kyllähän tää on sillä lailla, vaikka tää nyt on semmonen filmi, mikä sijoittuu yhteen kartanoon about, niin kyllähän tää sillä on erittäin hyvin kuvattu ja siis hyvin lavastettu ja siis hyvin valaistu. Siis tää näyttää just tämmöiseltä vähän niin kuin Norman Bates-talolta. Ja on ehkäpä jopa Hitchcock-viitteitä.
muuten tässäkin oli aika paljon Hitchcock ja De Palma viitteitä kyllä tässä. Että ilmeisesti Don Mancini on kyllä suuri De Palma Hitchcock-ystävä kyllä. Että Käykääpäs IMDb:ssä kattoo, niin tää jätkä on ihan oikeasti rakentanut koko elämänsä tänne. Chuckin ympärillä. Siis tää jätkä on 30 eri tuotosta ja ne kaikki on Chuckin tai jollain tavalla Child's Playn ympärillä tehty. No hei, come on, jos on osuttu hyvää rahareikää, niin antaa niin palaa. Ja sitten jumalauta, ja kun mies on osannut käyttää tämän hyödykseen, koska kolmonen oli oikeasti niin huono, että mä olin ihan varma, että tämä kuolee koko franchise siihen. Mutta vittu kun nää sai sen nousuun taas uudestaan ja mun mielestä tää on hienosti hoitanut nämä jatko-osat etenkin kolmosesta eteenpäin. Joo, siis alussa tuntuu, että tämä oli aika paska, mutta kyllä se on tylsä paska, mutta kyllä se petras hyvin loppua kohti. Niin ja sitten täytyy sanoa, että tää on ihan oikeasti varmaan kaikista eniten kauhu. Siis tää oli eniten kauhuelokuva, siis että tässä oli oikeasti aika kriippejäkin kohtauksia ja silleen eikä mitään halvamaisia jumpscreenejä, vaan vittu se Chuckin hahmo, kun se tuli läpi sieltä, että nyt tää on oikeasti vitun kriippiä äijä tää nukka. Esimerkkinä se, kun se oli se pikkutyttö ja ne on siellä peiton on tällä ja se pikkutyttö sanoo, Chucky, I'm scared. Ja sitten pikkuhiljaa you fucking should be. Joo, se yhtäkkiä se heräsi, niin sitten oikein nousi karva pystyyn, että ei vittu. Nyt kyllä, nyt lähti. Mitä sä annat? Mä annan tälle 4. 4 tähteä? Oho, aika kova. Siis mun mielestä tää on melkein paras. Okei. Eli tämä ja sitten toi eka. Joo, siis sekopäisyydellä mä ehkä tykkäsin enemmän sitä edellisestä osasta, mutta tää on yhtä hyvä, mutta toisella tapaa kyllä mun mielestä. Kyllä mä annan 3,5 tähteä tälle annan kyllä sitten, että aletaan puhua ihan itse asiassa hyvä. Sitten ei oltu aikaisemmin näitä nähty kumpaakaan, mutta nythän meillä on sitten vielä Cult of Chucky. Ei olla nähty, mutta pian ollaan. Tarina jatkuu vuonna 2017 elokuvassa Cult of Chucky, ja tämähän pistää tarinat mielisairaalaan, ja siitä toi Nika, edellisen osan sankaritar, on sitten kaikesta vakuuttelusta huolimatta joutunut poliisin telkeämäksi ja sitten joutunut sitten mielisairaalaan, jossa sitten yllättäen Chucky palaa. Joo, sanotaanko näin, että Chucky palaa ja hän herättelee muitakin Chuckeja sinne lisäksi ja saadaan semmonen pieni porukka. Joo, eli nimensä veroisesti tää on Cult of Chucky, eli se on vähän niinku yksilöisyyli kämpeessä. Eli se on niinku joukko suljetussa tilassa nuoria hulluja tai siis semmosia päästään vielä ja kaikilla on vähän tämmönen Chucky joku muisto tämmönen. Joo. Ja sitten niinku joku lähettää sinne Chucky nuke ja sitten tää Chucky nukke taas elää ja se pystyy niinku sillä on joku, niin se sanoo, että opiskeli Voodoo for Dummies-saitilta uuden loitsun, minkä pystyy kopioimaan. Se oli vaan tolla, että okei, mä pystyn kopioimaan itse. Jaha, okei, selvä. Ja tässä on myös Andy, eli siis alkuperäisen Child's Play, toi lapsinäyttelijä on tässä, niin se palaa sitten niin kuin pitkän ajan jälkeen tähän sitten. Eli siinä on semmonen juttu, että Andyllä on semmonen, se edellisen osan lopussa ei viitti spoilata, miten se tapahtuu, mutta sillä on semmonen pää, Chuckin pää, koska se on tallentanut sen kassakaappiinsa. Se kiduttelee sitä tällä ja sitten jostain se lähettää sen sinne, että hän ei tarvitsisi jahdata, hän ei tarvitsisi etsiä sitä, vaan että Chucky tulisi hänen luokseen tai jotenkin sellainen. Niin. Joo. Ohjaajan pallilla edelleen Don Mancini, eli tää jätkä, joka oli sen ihan alkuperäisen käsikirjoittaja, eikö se ollut? Ja sitten se oli ohjannut tämän Kurseen, Curse of the Chucky ja sitten tänne. Joo, kyllä. Taisi ohjata myös sen Seed of Chucky. Oliko? Okei. Niin, mutta pitkän linjan Child's Play-veteraani myös sitten on tässä. Ja no, en mä tiedä. Se on ihan mun mielestä ei tää huono nyt ollut kyllä. Me just käytiin, että kun tää alkuperäiset 3 on se ihka ensimmäiset, se originaali. Ja sit se rebootattiin, oli tää Bride of the Chucky ja Seed of the Chucky. Sitten oli taas pieni tauko ja taas rebootattiin.
josta taas tämä Curse of the Chucky oli vähän niin kuin kauhu, että lähdettiin kauhuelementit edellä, niin tässä sitten lyötiin tämä huumorivaihde päälle, että otettiin sitä edellisestä aiheesta nyt kaikki irti myöskin huumorin keinoin. Mutta ei nyt ihan niin over the top kuin sitten taas Seed of Chucky. Joo. Sanotaan näin, että tämä menee niinku samaa uria ehkä kuin kakkosen niinku kanssa niinku huumorin kannalta. Että tässä ei enää tarvitse esitellä sitä, että Chucky on jälleen kerran palannut, vaan Chucky on palannut. Ja niinku nämä samat hahmot palaa, niinku se Nika tosiaan ja sitten no on siellä uusiakin siellä sitten mielisairaalassa. Että aika sellainen niinku, no, ei mitenkään erikoinen porukka siis sillä että ne ei mitenkään mieleenpainuvia hahmoja. Ja siellähän tosiaan tää sairaalan niinku tää johtaja, niin totta kai se on sellainen pirvuäijä, mikä käyttää potilaita hyväkseen. Ja kyllä se saa sitten ansionsa mukaan ja näin. Niin kuin sanottu, niin tosiaan sama näyttelijä on se Andy, palaa tähän. Ja siis se, mitä varmaan unohdettiin mainita aikaisemmin, se, että siis toihan on tää Nikaa näyttelevä tää Florence Dourif, niin eli se on Brad Dourifin tytär. Kyllä. Joo. Ja tässä on sillä lailla, niin kuin, mun mielestä tää on ihan hyvä siinä mielessä, että tää tuo niin kuin uutta pöytää, eli tää kopiointijuttu. Ja tässä ensimmäistä kertaa sitten tää Chucky siirtyy myös niin kuin ihmiseen sitten. Ja jumalauta on samat maneerit tällä Florence Dourifilla. Siis on ihan käsittämätön, miten voi olla niinku samanlaiset niinku kasvon piirteet, vaikka ei ole samannäköisiä, mutta semmoinen, miten hän käyttää kasvoja samalla tavalla. Ja samanlainen tämmöinen body language ja tapa puhua, mikä on tuolla Charles Lee Raylla sitten siinä ensimmäisellä. Oikeastaan eikö tämä kolmas elokuva, missä nähdään Charles Lee Ray? Eli ensimmäisessä nähdään ja sitten siinä edellisessä nähtiin. Se oli siinä takaumissa näytettiin ja nyt tässä sitten nähdään tämä kyseinen hahmo. Niin, joo, täytyy sanoa, että hyvä roolisuoritus ja mä en tiedä, onko se kauheasti muita tehnyt leffoja tämä Florence Dourif sitten. Jopa kattelin, että oli tosi paljon TV-puolella asioita tehty, että en mä sen kummempaa, että kyllä tämä varmaan on häneen se kuuluisin roolis kuitenkin. Niin, en tiedä kyllä niinku siitä, mutta oli ihan joku Seagalin kanssa joku Gutshot-niminen leffa, niin se oli ainakin semmoisen tehnyt. Että... Mietipä sen käännöstä. Masulaukaus suoraan. No joo, niin, en mä tiedä, että siis täytyy sanoa, että nämä on yllättänyt mua niin tosi paljon nämä jatko-osat. Siis siltä mä en ollut ikinä nähnyt edes Bride of Chuckia. Niin nämä on ollut kaikki omalla tavallaan ihan hyviä. Mulla oli vähän pieni pelko perseessä, että nämä Kult ja sitten tämä Kurse olisi ollut ihan sikapaskaa, mutta vittu, melkein parasta. Voi sanoa. Näissä on semmoinen pieni ongelma, että näissä on tosi hidas alku, mutta sitten kun se vittu saadaan se kone käyntiin, niin sitten sitä ei pysäytäkään enää mikään. Joo. Tosiaan on riski se, että sä niinku tune out siinä ensimmäisen niinku 50 minuutin aikana. Ja sä tiedät miten tää menee, mutta sit siihen tulee niinku kummallisesti. Tulee taas uutta puhtia. Tässä oli monta omaperäistä juttuja ja niinku myös siitä tykkäsin tosi paljon siitä, että se oli se Chuckin pää sen kassakaapissa, se oli hauska idea. Ja sitten se, että Chucky pystyy niinku monistamaan itseensä. Tässä on semmoinen siilitukka Chucky ja sitten on se enemmän damagea ottanut Chucky ja sitten vähemmän damagea ottanut Chucky. Ja tässä oli gorea kyllä aika hyviltä. Joo, siis melkein parasta koko sarjassa mä väitän. Porataan äijää ja sitten... Ei oo mitään vitun tietokone-efektillä CGI-juttua, vaan kyllä ihan näkyy praktika naama. Se poras takaraivoon, niin se poranterä tuli silmästä ulos tällä ja kaikkea tällä ja se viilsi yhtä äijää mahaan, niin suolet tuli ulos tällä. Et ihan kunnon gore-mättö oli tässä kyllä, että niinku siitä täytyy olla kyllä arvostaa tosi paljon. Mä arvostan sitä hyvät tehosteet ja Chucky näyttää hyvältä, se on hyvällä maalla tehty. Hei, ja se on aika räävitön suustaan tässä. Mennä vittu, tässä kyllä. Se kiroilee varmaan enit. Kyllä, ja edelleen Brad Dourifin ääni tässä ja tää oli tosi hyvä tää. Mun mielestä se oikeastaan tässä vasta pääsi tiedätkö, oikeuksiin saa tää Florence Dourif sitten. Että tossa vähän niin kuin se on rullatuolissa. Ja se on vähän niin kuin ehkä sivussa tuossa aikaisemmassa elokuvassa. Niin tässä se on ihan niin kuin star tässä ja paljon star poweria kyllä. Ja no tää sijoittuu kokonaan sinne niin kuin mielisairaalaan. Tää nyt ei varsinaisesti ole kauhean uutta ja erikoista tää, että niin kuin joku leffa on mielisairaalassa, mutta niin kuin sinänsä niinku Chucky-elokuvissa se on uutta ja että tommonen on niinku suljettu tila, niin siinä mielessä ehkä uusi alue valtaisi. Niin ja tosiaan
niin pieni budjetti, että yksi nukke on ollut käytössä, niin ne on niin sanotusti joutunut monistamaan sen samaan kuvaan ne 3 yhtä aikaa. Joo, ja siis se on tällainen niinku, mikäs olikohan se toi Orson Wellesi, kun sanoi, että niinku, loputtomat määrät resursseja on niinku luovuuden niinku kuolema. Kyllä. Eli siis tässä ne on ollut joutunut työstämään sitä niinku ja miettiin oikeasti, että miten me kuvataan tätä, että vittu meillä ei ole 3 nukkeja, että niinku, eikä niinku varsinkaan niinku porukkaa niinku operoimaan niitä. Niin, että siinä mielessä hyvä. Oikein hyvä. Ei mestariteos, mutta niinku, kyllä mä tälläkin varmaan läiskäytän sitten niinku sen 3,5. Mä annan 3,5 tähteä, koska mä pidin Cursea parempana. Curse oli mun mielestä parempi sen takia, että se meni se kauhuelementti edellä. Se oli ihan aito, ihan oikeasti tosi hyvä kauhuelokuva. Tää oli sitten taas semmoisen splatterin näkökannalta. Ja 0,5 tähteä mä siitä tiputan, niin 3,5 tulee ihan helposti. Kun tätä sais vähän niin kuin tätä alkua molemmissa leffoissa vähän tuunattua nopeammaksi, niin sitten olisi ihan niin kuin, ehkä saattaisi mennä jopa korkeammalle arvosanalle kyllä. Ja kyllä tämä mun mielestä niin hyvä filmi oli, että tämä itse asiassa ihan aidosti herätti mun mielenkiinnon, että miten se tästä jatkuu, sillä sehän on varmaa, että siis pari vuotta myöhemmin tuli se sarja, siis Chucky. Eikö se ole niin nimenomaan Chucky? Se on ihan Chucky. Me ei olla siis nähty sitä, mutta tää jää mun mielestä herkulliseen kohtaukseen. Tiedätkö, niin kuin, ei nyt mennä spoilaamaan, mutta niin kuin, siis tekisi mieli, että jos se tosiaan jatkaa siitä, se saattaa jopa olla hyvä. Joten kerro sieltä katsomosta, ootko nähnyt tämän Chucky-televisiosarjan? Kyllähän vissiin Suomessakin on Blu-raylla julkaistu vissiin. Mä en ole ihan varma, mutta mun mielestä Netflixissä taisi olla yhdessä vaiheessa ainakin se 1 kausi. Joo, okei. Siinä on saapa sille sarja tulta sitten. Mutta hei, tässä on vielä tästä boksista sen verran, niin tässä oli vielä tämmönen Living with Chucky. Niin se oli semmonen dokumenttielokuva, eli se oli 100-minuuttinen dokumentti tossa. Eli no periaatteessa ihan kaikki tyypit, jotka on ollut näihin kaikkien elokuvien aikana sekaantunut siihen. Ja mukaan lukien Brad Dourif oli yhdessä tämän Florencen kanssa siinä. Oikeastaan siinä vasta mä niin osasin hoksata, että hetkinen, että niin taide toi joo, aivan joo, että mistä se on tuttu. Mutta niin ihan semmonen, se on sen yhden jonkun näistä efektiäijien niin tyttären tekemän dokumentti. Ja se on sinänsä niin aika lämminhenkinen, tiedätkö, että se ei nyt välttämättä tuo uusia juttuja, jos nyt on katsonut nämä kaikki nämä tämmöiset ekstrat tästä, niin, mutta niin se mitä se tuo, että siis tässä on niin paljon enemmän aikaa mennä syvemmälle ja se tuntuu niin se, että niin ne on hyviä tuttavia kavereita keskenään kaikki nämä tekijät ja hauskoja tarinoita tulee siinä ja tällä. Mutta se oli ihan hyvä lisä siinä ja siis kyllä täytyy sanoa, että siihen hintaan, että mitä mä maksan 60 puntaa tästä, niin kyllä jokainen vitun sentti saattaa siis saanut takaisin. Kyllä. Siihen hintaan. Tää on kyllä hyvä boksi ja täällä on vielä tää kirja, mitä en ole nyt lukenut, mutta niin kyllä siinä on kyllä. Vitsi, mieti jos katselee kaikki nämä ekstrat ja vielä kuuntelisi kommenttiraidat, niin tässä olisi varmasti niinku viikoksi tekemistä aina. Mä niin voin sanoa, että niin jos Chucky-fani oot tai Child's Play-elokuvien fani, niin tää on niinku melkein must. Kyllä. Must boxeja. Ehdottomasti. Vaikka se ykkönenkin on se sitten se Blu-ray-leffa. Niin. Mutta hei, vielä yksi elokuva sitten. Vielä yksi elokuva. Ajateltiin, että mennään nyt sitten syvään päätyyn, kun tässä nyt ollaan. Eli ei nyt sentään menty katsomaan sitä sarjaa, mutta katselemme remake-elokuvan Child's Play vuodelta 2019, jonka on ohjannut Lars Kvelberg. Mieti, jos olisi Lars von Trier. Joo, se olkaa niinku Kryp knull. Vammaiset alkaa nussiin. Siinä se oli jo jotain, mutta tää oli tämmönen, okei, Andy-poika viettää sitten, oliko se synttäreitä tässä. Ja sitten se 13-vuotias. Niin, asuu sitten äitinsä kanssa kuten ensimmäisessä osassa, mutta on siis vähän vanhempi tässä ja ne on vähän sellaisia köyhiä vähän ehkä. Yksi huoltaja äiti ja siis vähän tämmöisen ränsistyneessä talossa asuu tällä ja äiti työskentelee sitten tässä Walmartin tyylissä liikkeessä siinä ja siellä palautetaan näitä vanhoja tai Buddies. Mikä se oli? Joo, Buddies. Buddies leluja sitten. Ja sitten tää päättää sitten, että niinku, okei, että hei vitsi kun synttärit lähestyy mun pojalla, niin
otetaan tästä yksi tämmöinen palautettu body ja viedään se sitten lahjaksi näin, mutta sitä tämä neitokainen ei tiennyt sitten, että tämä olikin tehtaalla hikipajalla hakkeroitu. Vietnamissa. Hikipajalla tosiaan hakkeroitu lelu, joka sitten suutuspäissään semmoinen työntekijä niin päätti vähän niin kuin ottaa estot pois niin sanotusti siitä nukelta. Eli kaikki mahdollinen väkivaltakiroilu, kaikki niin kuin... Joo, siis tämä on niin kuin se elokuvan selitys siihen, että miksi tästä tulee tämä Child's Play niin kuin seikkailu sitten. Niin kuin, mieti kuinka vaarallinen lelu toi on. Niin kuin, siis sun ei tarvitse mitään muuta tehdä kuin häkkeröidä sieltä muutama rivikoodia. Niin sitten meinaan tulee semmonen tappaja kyllä. Niinku, luuletko, että niinku, heti niinku vittu ekana tuntina, kun tää tulisi markkinoille, se olisi joku häkkeröinyt jo. Helvetti maan päällä. Niin, se nukke on siis tosiaan sellainen, että se oppii. Kun se näkee, kuulee asioita, niin se oppii, sä opetat sillä asioita. Mutta tosiaan kun estot on otettu pois ja sä katselet vaikka Texasin moottorisahamurhaa ja kakkosta, niin kyllähän siellä sitten myöskin tämmöisetkin tavat oppiutuu tähän nukkeen. Ja sitten Andy tykästyy hirveästi tähän nukkeen ja myös puolin toisen nukke tykästyy, jonka nimi on Chucky sitten. Se ei muuta mitään selitystä sille, miksi sen nimi on Chucky. Se vaan se on niinku sekoilee sillä tavalla. Sanoitko Chucky? Niin, ei mitään selitystä siihen, mutta sitten alkaa pikkuhiljaa käymään ilmi, että tämä on aika vaarallinen ja se alkaa kuristaa kissaa ja lopulta sitten viimeinen raja on ylitetty siinä, kun se sen ilkeän isäpuoli, tai isäpuoli, semmoinen jätkä, se käy paneen sen äiteen ja sillä on oma perhe muualla. Niin, se käy tappamassa sen äijää ja sitten onkin selvää, että nyt tarvii alkaa taistelun tätä Chucky-nukkea vastaan sitten. Ja sitten paikalliset varhaisteinit sitten kerää porukan ja pistetään sitten Chucky kuriin. Joo, kyllä. Mutta siis tästä varmaan kävi selviksi, että siis ei tässä oikeasti niinku Child's Play ensimmäisen, tai tämän Boxin elokuvien kanssa tällä niinku remakeillä mitään tekemistä. Paitsi että on Andy-niminen poika ja että on Chucky-niminen nukke ja on nukke, joka murhaa. That's it. Ei mitään muuta. Ei mitään muuta. Tän olisi ehdottomasti pitänyt olla nimi joku Killer Buddy tai joku Killer Dolls tai jotain. Siis koska niin tää hämää oikeasti tosi paljon, varsinkin konkaria, joka on katsellut tämän Boxin tässä, sit alkaa kattele. Koska siis hei, ei tää mun mielestä kauhean huono filmi ole. Ei se ollutkaan. Ja sitten Brad Dourifin äänen hän peri sitten Mark Hamill, eli tämä Luke Skywalker-mies. Joo, siis niin kun, ei tää nyt siis mitenkään millään tasolla kauhean omaperäinen ole. Ja samanlainen filmihän tuliko se vielä samana vuonna toi Megan? Joo. Enemmän se kuulostaa niinku tän tyyliseltä leffalta. Just näin, että niinku, siis tää uusi Child's Play on enemmän Megan elokuva kuin Child's Play elokuva. Eli niinku, kummassakin elokuvassa on käsitellään tämmöistä niinku AI niin kuin juttua. Ja siis tostakin mä taisin sanoa tosta Meganista se, että se on sinänsä sääli, että siinä olisi niin kuin oikeasti mahdollisuus käsitellä tämmöisiä niin kuin vähän ehkä vakavampiakin asioita. Se, että okei, mitä oikeasti tapahtuu lapselle, kun sen ainoa kaveri on tommonen niin kuin tekoälyrobotti. Niin kuin, tässä voisi varaa olla niin kuin, vähän tutkia tämmöistä. Ja varmasti on joku semmoinen Netflix-elokuva, jossa näin käykin sitten. Mutta niin kuin, tämä elokuva ei todellakaan Megan eikä sitten Child's Play kyllä keskity semmoiseen, vaan kyllä siinä oli hetkensä. Siis, joo, ja tässäkin oli tämmöinen, että se lähti hitaasti, mutta sitten kun lähti, niin lähti. Eli sitten, niin kuin, ja sitten kun tässä oli myös hyvää korea. Tykkäsin tosi paljon. Joo, siis pää vedettiin ruohonleikkurista läpi. Ja joutuu munat edellä sen Jack Blackin näköinen perversi. Joo, me katsotaan, onko toi Jack Black? Siinä on sellainen talonmies. Onko toi Jack Black? Ihan saman näköinen. Niin. Joo, sekin paljastui kauheaksi perversiksi. Joo, niin silloin niitä jotain kameroita oli ympäri sitä. Joo, ympäri on niitä käppiä asensi. Joo, kyllä. Ja hei, tämähän huipentuu niin kuin semmoiseen niin kuin oikein kunnon tämmöiseen vähän niin kuin karrietyyliseen verilöylyyn. Ne sulkee se Chucky niin kuin ison porukan tyyppejä siihen supermarkettiin, kun siellä on se Chucky
2, Buddies 2 lelulinjan lanseeraus. Sitten käynnistää niitä droneja, ja dronet lentelee siellä ympäri. Potkureiden tilalle oli laitettu partateriin. Joo, siis niinku, ei tää nyt sinänsä lajissaan huono filmi ollut. Siis ei tää nyt mitenkään erikoinen ollut. Mä oon nähnyt parempiakin elokuvia. Don't get me wrong, että en mä nyt ala tätä kehumaan, mutta niinku siis sinänsä, mä siinä mielessä kehun, että tää oli paljon parempi mitä mä ajattelin. Joo, sama. Ja tää oli siinä mielessäkin hyvä, että tää ei todellakaan niinku lähtenyt kopioimaan niinku, kyllä. Tiedätkö, olisin ehkä vähän kaivannut lihaluuta ton ympärille, sen lihaluitten ympärille siinä mielessä, kun mietitään, että miksi se niinku sekoo. Että ei se mun mielestä riitä, että joku vitu äijä siellä tehtaalta, okei, kaikki estot pois. Ja niin, kun sehän ei niinku varsinaisesti, että kun ei hylkäs sen yhdessä vaiheessa sen Nuken, niin, tai siis sen Chuckin, niin olisiko se sen ottanut niin itteensä, mutta sitä ennenhän se oli jo aloittanut teurastukset siellä. Että. Niin, mä en tiedä, kun se tipahti sieltä ikkunasta. Onko se, tekikö se itsemurhan vai heittikö se nukkesen sieltä? Ei sitä oikein tajua. Kai se no se kissan oli kerennyt jo tappaan tuossa vaiheessa ja oliko se sitten sen kusipään NS-isäpuolen kerennyt myös tappaa, niin sen jälkeen hän otti piuhat irti siitä nukesta. Joo. Ja sitten mikä sen niin motiivi oli silleen, että vittu, että miksi sen piti alkaa tappaa. No, mutta toisaalta taas I was so fucking satisfied, kun se vitun äijä sai saatana sitä ruohonleikkurista. Oikeesti niin kyrpä hahmo, että niinku hetken aikaa en muista, että noin vitu vihaksi pistää joku hahmo. Niin se mutsin nussa. Joo. Ihan vitun kusipää ja vittu, siis vittu kakaralle ja vuhoo menemään, niin siitähän se suuttuu. Niin siis Chuck yrittää suojella kaikkia. Siitä se vähän niinku eskaloituu tää ja that's it. Mutta niinku vähän jotain. Siis mun mielestä tää niinku Charles Lee Ray tarina on niinku huomattavasti kiinnostavampi asia kyllä kuin tässä. Tuli muuten mieleen tuosta, siinä oli hauska se musta tukeva naishenkilö sanoi sille, kun se näki Chuckin, niin miten se you hobbit motherfucker! niin, että oli tässä vähän tämmöistäkin meininkiä näin, mutta niin ja siis se pitää sanoa vittu iso miinus. Kuka tän on suunnitellut tän vitun Chuckin? Joo. Siis se on paskan näköinen, se on ruman näköinen. Se ei oo kriipikään, vaan se on enemmän, näyttää jopa siltä, että se olisi tietokoneella tehty. Siis mulle tulee mieleen, että tää olisi niinku turkkilainen Child's Play. Niin. Joku tehnyt Villapennillä jonkun halvan kopion. Niinku. Että niinku, kuka on siellä niinku johtoportaassa ollut, kun on miettinyt, että okei, tää on hyvä design. Tää on niinku ikoninen. Mitä vikaa siinä vanhassa oli? No siis, joo mä ymmärrän, että kun tehdään remake, niin täytyy vähän uudistaa sitä, mutta siis kaikki olisi nähnyt, että hetkinen, tää ei ole kauhean hyvä. Tää ei niinku, se ei näytä sotteelta lelulta, minkä niinku, tiedätkö olisi. Mä en usko, että se olisi niinku suosittelu lelu. Se on vitun paskan näköinen creepin näköinen paska. Mä ainakaan tommoista osta. Tietysti kyllä täytyy arvostaa sitä, kuinka niinku, siis kehittyneitä leluja, että ne pystyy tekemään niin kuin mitä tahansa. Joo, se oli kyllä tosiaan, että vittu se tuli tuomaan koulukirjat sulle eteiseen, kun sä lähdet kouluun ja tämmöistä, että se opetti sen kaikkea tollasta tekemään. Niin, että niin kuin, siis, ja sehän hyvin voi olla, että ei se kauhean kaukana ole meidänkään maailmassa, että toi on niin kuin arkipäivä, että sulla on joku tommoinen pikkurobotti. Niin, kotihelpperi ja siis niin kuin sitä odotellessa sitten, että työppäs kalia. Kyllä. Käy tappaa naapuri. Kyllä. Naapurin persereikä saata. No niin, mitä sä heität tuolle? Mä annan tälle 3 tähteä. Joo. Mä olen semmonen ihan solid. Kyllähän tää niinku. Joo. Koska jos sä tälle vähemmän alat antaa, niin sit se menee vähän niinku miinuksen puolelle. Ja kuitenkin tää oli mulle positiivinen yllätys. Koska mä oon tän nähnyt aikaisemmin, mutta mä en muistanut todellakaan, että se olisi ollut näinkin hyvä. Mulla oli eka kerta. Kyllä. Joo. Ei siis, ei tää nyt ole semmonen leffa, mikä varmaan uudestaan tulee katsottua, mutta niin kuin, sillä on ihan tyytyväinen, että on nähnyt se ja olin tosiaan, niin kuin sanottu, niin olin positiivisesti yllättynyt. Tää oli paljon parempi, mitä mä ajattelin. Mä ajattelin, että okei, tää on just tämmönen vitu 2000-luvun hevonpaskafilmi, 2020-luvun hevonpaskafilmi, mutta ei ihan. Että niin kuin, kyllä tässä oli ihan omaa ideaa ja omia ajatuksia kyllä ja näin. Ja tarpeeksi raunchy toteutus myös, että niin kuin, ei ollut sellainen niin kuin, lähetty mitään niin kuin, silottelemaan niin kuin, semmoistakaan. Että kyllä 3 tähteä ihan solidisti heitetään sille ja näin. Ja siinä oli
Siinä oli Charles Play. Tässä oli aikamoinen Charles Play-urakka meillä, eli 8 leffaa katsottiin siinä sitten, ja mä vielä pyörittelin noin extrat siinä, about kaikki pyörittelin siinä, että kyllä siinä oli vähän tekemistä, että tänä Halloweenina, jos meinaat vetää perässä, niin kyllä me nostamme sinulle hattua sitten kyllä tässä. Ja meillähän on vielä yksi Halloween-urakka tässä sitten edessä, eli ajattelimme vielä katsoa tämän boksin. Tää on ihan täynnä pölyä. Tää on ollut mulla varmasti 1,5 vuotta tuolla, kun jostain alennusmyynnistä ostin tän boksin. Eli Shout Factoryn julkaisemat Halloween 4K Collection 95-2002 pitäen sisällään 3 loistoelokuvaa. The Curse of Michael Myers ja sitten Halloween Resurrection ja Halloween H2O ja sitten Halloween Resurrection. Happy fucking Halloween, Mike! Ai, tästä tulee kivaa, mutta joo. Hei, jos oli jotain kommentoitavaa Child's Play, niin pistä ihmeessä meille ja pistä tykkäystä ja tilaa kanavaa. Niin, me lähdetään nyt katsomaan Halloweenia. Yes. Yeah! No. Ui, mikä urakka. Saatana.